käsiohjelman mukaisena. Ajetaan tämä ensimmäinen poni lähtö ja täältä ponit saapuvat. Kaksi poneista esittäytyy hieman myöhästyneenä. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Yksi Marjamäen Justus Pinja Pasasen ohjastamana ottaa johtopaikan. Taakse kätkeytyy kaksi Hellan Heklaa, kolmantena neljä Petbakka Little John. Ja se etenee nyt johtavan ulkopuolelle, neljäntenä viisi Ramachedir, sitten kuusi Giro ja seitsemän Coleridge Be Lovely. Kun mennään ensimmäiseen karteeseen, siirtyy neljä Petbakka Little John. Kaksi Hellan Heklaa, lauttanumalle kuusi Giro. Sitten alla neljä ja nyt kärki kaksikko viilettää ja kohti loppukaaretta ja matkaa maaliin. Petbak Little John pitää yliotetta ja nyt lähtee Marjamäen Justus viimeiseen rynnistykseensä. Kantaako se voittoon saakka? Petbak Little John lähtee kyllä vastaamaan hyvin. Ramachedir taustalla kolmantena. Petbak Little John, Marjamäen Justus ja voiton vie Marja Kiukas ja Petbak Little John. Ja Marja Kiukas ohjasti tyylikkään ykkössijan. Nyt esittelyssä Heinolan kaupunkilähtö. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Yksi Niittykorven legenda pääsee liukkaasti liikkeelle. Ja kärkeen laukalla kolmen Usvaniitin Jarli. Samoin lyhyt laukka numero neljä. Queen Point. Kakkosena kuusi Iine Viik. Sitten tulevat numero viisi A.T. Muhveli ja yhdeksän Niemen Pellon Mirham. Toinen laukka numero neljä Queen Point. Laukkaa kaksi Niemelän Urpo. Yksi Niittykorven legenda pistelee loppusuoraa turvallisen tuntuisessa johtoasemassa. Kuusi Miine Viikke tulee parin ponimitan päässä kakkosena. Lähtee kyllä vielä ohitusyritykseen, mutta irtoako sieltä voittoon vaadittava kiri? Ei irtoa, nimittäin Niittykorven legenda irtoaa lopulta omille teilleen. Miine Viik on toisena ja kolmanneksi pitää yhdeksän Niemen Pellon Mirham. Voitto on Aino Salon ohjastama yksi Niittykorven legenda. Omistaja on salostable.com Iitistä. Myös Matias Salo on täällä paikan päällä. Matias, pientä tuuletusta. Sieltä nousee käsi tallipäällikölläkin. Aino Salo vastaa Niittykorven legendan valmennuksesta ja ohjasta. Tässä välissä on oiva hetki käydä vaikkapa nauttimassa Virvo Keita perjantailla ratoksi. Osallistujat. Lähtö yksi, LVI lämpöpaja lähtö. Tasoitus ajo kylmäverisille 2000 metriä. Lähtö ajetaan käsiohjelman mukaisena. Lämpöpaja.fi. Yksi.
2. Aja. Lähtö hyväksytään laukat numeroille 2, Ilta Matilda ja 3 Vapun Jekku. Keulan kiiruhtaa 1 Kalviiri. 4 Vappu jatkaa toisena, kolmantena 2 Ilta Matilda, numero 3 Vapun Jekku. Laukka jatkuu edelleen. Neljäntä kohti kaaretta 5 Kumuun Kulkuriin. Tämän ulkopuolella tulee 6 Rapsanteri, 7 Meren Maininki farteessa. Ja nyt sitten kohti takasuoraa laukka numerolla 3 Vapun Jekku. Täyttymässä ja Vappujätkä on hakenut johtopaikan ja lähtee samalla karkumatkalle. Vappujätkä ja Pertti Niveri kärjessä. Ensimmäinen 1000 aikaan 40,0. No, väliä, jossa saattaa olla hieman tarkistettavaa. Yhtä kaikki Vappujätkä kärjessä. Kakkosena 6 Rapsanteri. Hylätään 8 Nipsukka ja Petri Salmi liioista laukoista. Nipsukka on hylätty ja nyt nousee 3. 7 Meren Maininki. 1 Kalviiri tippuu sijalle 4. Matkaa maaliin 7,5 metriä ja tilanne on se, että johtopaikalla pinkoo 4 Vappu Jätkää. 20-30 metriä jo väliä. Johtaa ylivoimaisesti Meren Maininki, ottaa kakkos sieltä laukan. Vappu Jätkää ja Niveri Jätkä tulevat täältä. Se voittaa ylivoimaisesti kakkosena 6 Rapsanteri. Vappu Jätkää! Kuositi Market Heinolla lähtö esittäytyi ja starttiin aikaa 3 minuuttia. 1 minuutti. Nyt lähtö 2. Kuositi Market Heinolla lähtö. Tasoitus on jo lämminverisille 2001. 2. Aja. Lähtö hyväksytään laukka numerolle 4. Here comes trouble. Mutta se on nopeasti ravi askelillaan, keulaan 3 lalaa Ace. Here comes trouble ulkopuolella, johtavan takana 1 Mary Dreamer, 2 Rise Like Phoenix. Lalaa Ace. 4. Here comes trouble on ulkopuolella, johtavan takana 1 Mary Dreamer. 6 Already Hero on toisessa ulkona, 25-0 ensimmäinen tuho. Ai Tuusa janoaa voittokantaan paluuta 24 vuoden tauon jälkeen. Mary Dreamer kärjessä ja se vie voi. Kai Tuusa, Mary Dreamer! Sitten vuoden 1994 täällä Heinolassa Kai Tuusa palaa voittojen makuun. Mary Dreamer ajoksinaan 23.5. Voitto tulos. Onneksi olkoon. City Market Heinola on lahjoittanut loimen ja voitto kukat puolestaan. Kukkakauppa Memoroosa. Yksi. Kaksi. Aja.
Lähtö hyväksytään. 1 Cassio PH Sisu rynnistää johtopaikalle. Rinnalla 2 Hill Street Rose vaatii vauhtia. 4 Rimbey Bo kolmantena kohti kaaretta. 4-5 Isabella Holm ja kaksosen ohjastama 5 Isabella Holm. Siellä ovat ravien voitokkaimmat miehet kärkipäässä. Juha Utala on yli 1000 voiton mies. Arto Laaksosellakin 7 kappaletta. Nyt hän tosissaan janoaa sitä ensimmäistä ykkössijaansa. Täältä Heinolasta kaukana muiden takana Tino Paldanin 1 Cassio PH Sisu. 19.0 mentiin ensimmäinen kierros ja nyt kirikierrosta kohden 2 Hill Street Rose kärjessä. Mutta Isabella Holm menee omia menojaan ja voittaa lopulta vaivattomasti Rimbey Bon kakkosena. 5 Isabella Holm, Arto Laaksonen. Holmin ylle 20.7 voitto tulos, onneksi olkoon. Se on tämän Tamman uran 4. ykkössija ja 2. tälle kaudelle. Noin 3 minuuttia esittelyyn. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. 1 Hehkeä Hello avaa johtopaikalle. Tässä suoralla ottaa laukan numero 5, Toivola on kuitenkin lyhyt. Toisena 3 Tristari, laukalla 6 Liinan muissa. Kolmantena pistelee kaaret kohti 4 Koljanteri. Neljäntenä 5 Suvin Toivo ja 56 Liinan muisto. Kielahkosen perään ui nyt 3 Tristari ja toisessa ulkona kierroksen täyttöyössä 6 Liinan muisto. 38.0 ensimmäinen 1000. 4 Koljanteri johtaa, 1 Hehkeä Hello komppaa rinnalla. Nyt Koljanteri nousee ulospäin aika lailla paljonkin. Sulkeeko se jopa Hehkeän Hellon väylä? Tuomaristolle hommia. Koljanteri tulee ensimmäisenä kohti maalia Liinan muista toisena. 4 Koljanteri. Tuo järjestys hetken kuluttua. Tuo järjestys. Koljanteri vei voiton. Myöskin Koljanteri voittaja esittelyyn. Ja tässä esittäytyy Linan Fikse kotiin sekä yritys Siivoukset. Linan ykköskiä täältä Heinolasta. Onneksi on. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. 1 Ciao Amiral kärkeen kaksi koulutusta kapella. Toisena 3 Energy Zone. Sitten 4 Vaasa Suljolle paras startti pakilta lähteneistä. 5 KTC6 Les Amigos. Ja nyt laukkaa 2 Orums Acapella. Ratsastaja kyydistä numerolta 1 Ciao Amiral. Lähtö keskeytetään. Ciao Amiral on irti. Kaksi minuuttia aikaa uusinta yritykseen. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. 4 Liimaks Daniella ei pääse ollenkaan liikkeelle. Ja jää heti ratkaisemaksi. Takana vaurikas starttinumalla 7 Vaasa Syldöi. Hyvä täällä 4 Liimaks Daniella ja Enni Migos Mira Miettinen. 22 vauhdilla 1000 metriä. Vaasa Sun johtaa. 3 Energy Zone tulee tuntumassa. Sitten 30 metriä väliä ja 5 Vex and Expert. Kolmantena 4. sijalla on 6. 5 Vex and Expert ja kyllä Lesa Migoskin tulee hyvin. Ehtiikö ihan kamppailuun saakka? Ei sentään. Energy Zone vastaan Vex and Expert ja se on Monika Rautiainen. Vex and Expert. Toinen voitto.
tälle kaudelle Vexan Expertin kohdalla. Uralla voittaja 7 kappaletta. Niin TNT on kumppanina tässä viidennessä lähdössä. Ja YIT-lahjoittama loimi lyödään nyt Vexan Expertin selkään. Ja siitä Monikan matkaa myöskin kukkakauppa Memo Roosan lahjoittamat voittokukkaset. 3 minuutin kuluttua esitellään ehkä kuulosti. Monika! Heinolan hevosseura haluaa kiittää lämpimästi teitä, arvoisa yleisöyhteistyökumppani, talkoolaiset, toimihenkilöt, kilpailijat, kaikki, jotka olette olleet mukana tässä tapahtumassa. Paljon kiitoksia ja tervetuloa ensi vuonna uudestaan. Ja tosiaan ravien jälkeenkin tänne voi sitten jäädä viettämään vielä iltaa. Nyt lähtö 6. Valmis. 1. 2. Aja. Lähtö hyväksytään. Lyhyt laukka numerolle 1, Jamie Point. Keulapaikasta kisailevat lähdön naisohjastajat, 2 Bear Yankee ja Monika Törmälä sekä 3 Tiger Shark ja Helin Taipale. Ja nyt ollaan puolimatkassa. 17.0 vauhdilla ensimmäinen kierros. Se on kovinta vauhtia heiluvasta hetkeen, ellei jopa koskaan. Tiger Shark on kyllä selvästi kakkosena, mutta voitto on 4. Fast Motion ja Mikko Valtonen. Mikko Valtonen puolestaan vastasi ohjeistuksessa 17.9 voittoaika. Se on valmiina tänne Heinolaan. Varmasti yksi Heinolan kavioran kovimpia noteerauksia kautta aikojen. Onneksi onko vain Heinolan lahjoittama loimi on Fast Motionin yllälle kukkakauppa. Memo Roosa puolestaan lahjoittaa kukkaset. Vuosien pitkästä aikaa voittajien tielle. Viime vuosi meni voitoissa samoin tämä vuosi, mutta urallaanhan Fast Motion on pärjännyt vallan hienosti. Kovissakin karkeloissa yli 30 000 euron on jo ruunan voittosumma kivunnut ja voittoja 10 kappaletta nyt tämän Heinolan täysosumman myötä.